Oli olympialaiset Sotsista, niin oli se vessa, missä oli 2 pönttöä. Sellainen kaverikuva, että sä oot toisen pöntön päällä slaavikyykyssä ja mä oon toisen pöntön päällä. Lähetäänkö Sotsiin? Lähdetään Sotsiin. Kirjoita ylös toi. Pau. Pau. Olympiatunnelmaa. Nyt puuttuu enää vessa, johon pääsis kyykkään. On täyttä. Tiedätkö sä mitä? Tuo olympiakylähän on vittu sulje. Tässä on portti. Tää on sulje. Löytyy paikka, missä pääsee läpi Olympiakylän. Vessahakusessa sellainen, missä olisi 2 pönttöä vierekkäin. Onks kellään mitään hajua? Isvinitse. Jahas, se vartija heitti meidät tulos Olympiakylästä. Joo. Se on kato harvoille ja valituille vaan. Täytyy kyykkää ihan perinteiseen tyyliin kadulla. Nasta Trovi. Tarpeeksi lähellä. Joo. Eiköhän täällä